Oho, 2 tuntia 20 minuuttia. Koffin Escape Route. Tyypistä 0% ja vale ale. Vale ale. Musta on vaaltunut täällä on se. Hämätä. Tämä Citroen musaikin on ollut pitäisi. Rapsakko on pitkään kestävää makua sekä hieman makua. Makuasti haastavaa katkoa. Katkeruutta. Päästä eri vanhasta tovoista ja kokeilla rohkeasta kuntaa. Tämä on sopii erilaisesti. Aukkoni, ruokan kanssa. Lohi, erilaiset makkarat, grillut kanat. Matkui luotuja tämmöinen raikkaan ja kaverista. Artu siis Escape Road olueen. Pakkaat tämän omaista ja taida kuntaa. Anno seikkailu. No, minä ajoin tästä.
superia. No yköisellä meni. No niin, nyt tää alusta. Siitä. Ei tule. Hyvä kun ne räähtää yköisä. Oi! Superb. Lankkeja vasta. Mitä? Hyvä tuo ilme. Niin hankalaa on. Siitä. Noni. Excellent. Niitä. Vähän kolhiintu. Noin. Ei noin. Menee sinne ruudun ulkopuolelle. Pitäisikö nuo päällä olevat yrittää jotenkin kaataa vai? No, mitä se on? Ahaa! No. No niin, hyvä. Good. Oi, oi. Headshot. Ai, kato, se osu tohon. Joo, joo. Heetsot. Oi vittu. Hyvä, kun se vetää sen ton kiveen naamaan kiinni. Meikä tossa nappaa sen kiveen sieltä ilmasta. Ei sentä. Normi. Läädä. Jaa.
jos me nyt veilaan, se on... Voi, osuvin. No niin. Kato Pixko, morjesta. Morjesta. Tämä on tämmönen pallopeli. No tavallaan vähän niinku Angry Birds, mutta... Mitenkin? Oho, kimpos. Mukavasti. Joo, pelasin tossa aikaisemmin tuota... Horizon Zero Dawnia, mutta... Pistellään tähän loppuun tämmönen... Vähän rennompi peli. Joo, mitäs minulla? Ei tässä. Oliko mulla nyt jotain? Pari viikkoa taukoa striimistä. Striimaamisesta. Kun noin. Piti noita videoita uppailla tonne YouTubeen. Tartaruksen Tattien kanavalle noita maratonin aahotteita, niin meni sinä omaa aikansa. Mulla on vielä pari videota, mitä pitää vielä lupata, mutta sitten kun mä saan ne, niin sitten on kaikki. Siitä enää murheet. Horizon meni ohi, nyt kun Villillä on PS4, niin pitäis homma tässä. Oi, ehdottomasti. Oi, järkevää, että... Ei tota... Oho, mites tää tulee? Se on ihan järkevää, että itestä. Pääsee blindina pelailemaan. Ui, näkistä. Not bad. Niin se menee varmasti omaa aikansa uppailla. Joo, kato. Oho. Mikäs tää on? Mä kato joudun kun mulla on Twitchissä noin. Highlightit. Mun piti sieltä ladata ne koneelle. Ja tota... Tämä on renderöimäinen. Rendaamaan ne videot. Ja tota, sitten me sitten vasta pääsen uppaamaan YouTubeen. Vähän hidasta. Se rendaaminen on mitään tota nopeita puuhaa, kun kumminkin kyse on aika... Oho, uusi area. Kumminkin tota isoja tiedostoja. Hirmunen duuni, kyllä. Mä joudun tekemään sillä, että tavallaan yksi video, niin siinä on niinku yksi peli. Ja tota, sitten toinen video, toinen peli. Eli mun piti sille vähän erikseen tehdä ne. Mutta
ainakin voi olla nyt tyytyväinen. Ne on tosi helppo katsoa sitten sieltä. YouTubesta. Joo, kato, se on siinä mielessä, että jos joku haluaa, niinku jotain tiettyä peliä kahtoa, niin se on tosi kätevää sitä soittolistalta valita. Ei. Vituuks meen. Sä et ollut sitä maratonia kahtumassa. Joo, sieltä YouTubesta löytyy. Tosin vielä ei ihan kaikkea, mutta ne tulee tuossa viimeistään viikon loppuun. Pelasin tosiaan tänään sen Narnian tuolle PS2:lle. Se oli ihan jees, ihan jees. Ei ollut mikään semmonen sysipaska. Mä tuun tossa Töllömaratonissa pelaamaan. Vähän harjoitella. Oho! 3. No se on siinä mielessä ihan ok peli, että... No... Gameplay on ihan ok, mutta siinä tulee semmoisia tosi ärsyttäviä kohtia. Ja gameplay on niin hiottu. Et ei se mikään 10 peli tietenkään oo, mutta... Ihan ok. Olisikin ollut viimeinen. Mitäs Pixcolle kuuluu? Miten menee? Kultainen kivi. Aha. Okei.
nyt on muuta. Oo. Oi. Hyvä. Ja mukavasti kahdesta reissaamista ja koulua on yrittänyt myös pitää unirytmin ahisoissa. No hyvä. Hyvä kuulla. Se on kyllä tosi haastavaa. Viikonloppua helposti täynnä. Varsinkin villeimmillään just illalla luonnostaan. Jep, se on totta. Vireimmillään, niin joo. Sitä koettaa aamulla herätä aikaisin. Ei, ei millään. Ei millään halus nousta. Villeimmilläänkin, no niin. Mitäs tää niinku pitäs? Varmaan tohon... Ei tuo. Oi. Ei ihan. Jep, aamuuni on parasta. Oi! Mitä? Mitä helvettiä? Aika hyvin. Reiska, moro. Ihmepeli. Joo, tää on tämmönen pallopeli. Ei noin. Meneisikö? No ei se mene. Joo, se ei kato ei sanonut yhtään vauhtia tosta.
Jäi menemättä. Nämä tekijät on pakko ollut saanut inspiraatiota muunkin kuin pelkän kahvin avulla. No mitäs muuta se voisi olla kuin kahvia? Teetä. Muuten meni aika hyvin, mutta... Jos ne on vetänyt kahvia ja sieniä. Kato, sieni on ottanut vähän dippailu kahvi, niin siinä saa päivän sienet ja koveiinit. Et niin voinut kaatua. Sienikammo kuulostaa ja vaikuttaa oikealta lähestymistavalta tähän. Kyllä. Kato noin, mutta... Yes. Amazing. Mulla on semmonen veikkaus, että tää on vaikenee aika paljon. Loppua kohden. Näin ei ole sitten mitään taitoa, vaan ihan turpeli. Mikäs toi on muuten? Mitä muuten on? Leveleitä. Aha! Onko minä lähden? Kenelle minä lähden? Minä lähden sakarulle korotiin. Mitä tää niinku meinaa sit? En lähde. Ehkä myöhemmin. Lähetä alulle.
Ei ole paikallakaan edes. Mitä vittu? Muistat se. On se homma. Just. Juures kyllä Allu on maininnut sinut. Sinutkin. Olen tietoinen. Ihan tommonen hassu. Hassu idea, että voi lähettää. Viestellä niinku muille. Allu kysyy huomenna. Minä löytti täällä kortteja. Muutamat kaverit aina muistaa postikortteja ja ite vaan laskottaa. Niin se voi olla hyvin mahdollista. Osta peli! Olisi kumminkin toi kortti, minkä me nyt lähetin alle. Se kumminkin vie johonkin. PlayStation kauppasivulle, että osta tää peli. Minä en tästä muuten maksanut mitään. Tää on muuten hankala. Ei kun joo, kato. Entäs Twisty? Kato. Niin, löytyy tää varmaan kaikille. Kaikille mahdolliselle. Mikä vittu tuo piirros on? Ai, katos on tommonen. Pongahdusjuttu. Not bad. Mun mielestä se meni aika hyvin. Hey,
toinen voitto. Niin olisiko ollut tässä sitä timanttia käyttää? Mä rupasin vaan miettimään. Kyllä se sinne naamaan laittaa. Joo, haastata löytyy. Juu juu. No semmoset kevyet 131 haastetta. Että joo. Noit pitää osua kaksi kertaa. Just. Hyvä, kun tuo vähän hipastaa kopteria, niin samoin tehty palaa ja savuttaa. Mikähän mahtaa olla kupletin juoni tässä? Kato, lentää siellä menemään. Wing Shui kivet. Mitä? Hyvä, kun on chattia, sitten mä katson tähän monitorin. Meni läpi. Perve. Ei helvetti oikeesti. No. Joo.
Joo, se pitää. Aistat mobiililla. Se on hankalaa. On se hankalaa ja hidasta. Mäkin on välillä joutunut. Headshot. Mäkin on joutunut välillä käyttämään mobiileja sitä. Tyyliin matkoilla. Jos matkoilla haluan katsella striimejä, niin kirjoittaminen on vähän hankalaa. Hidasta. Aikaa vievä. Mitäpäs tähän? No ei ainakaan noo. Hyvät fysiikat. Pistetään Borderlands 2, 3. Mistä me se kakkosarvi? Joo, 3. Niin, sitä on puhetta kyllä. Minulla on kakkoset mieleen, no ei. Ei sentään. Onpas tämä hankala. Tilasin muuten tänään ennakkotilasin peli. Arvatkaa mikä peli. Hui hui hui. Nyt on parasta asua. Oi jes. Borderlands 3. Mulla on 2 vielä kesken. Vittu, siihenkin ostin noin DLC:t ja... Noniin. Nyt päästään mutta pelaamaan. Ei helvetti. Arvaa jäikö kesken. Hirvee puota. Nyt pelataan. Nyt pitää pelata ja... Ei. Ei sitten. Tällaisen ton Yoshi Crafted Virgin. Mikä? Julkaistaan tuossa perjantaina.
Ai jaa, vittu. Oli nopea. No niin. Nyt kannatti. Paitsi että ei. Ne on tosi herättäisiä pelejä. Ei onnistu. Hei. Rppö. Ei sama juttu. Voi voi. Aivan loistava konsoli. Tykkää erittäin paljon. Tää fails. Hyviä pelejä löytyy ja se on tosi kätevä, mutta jos kaveri on menossa, niin eikö vaan switchi mukaan. Tosi kätevä laitos. Ja joo, että kotikonsoli, että käsikonsoli, että vaikka haluan nukkumaan menoa vähän pelailla, niin ei kun vaan switchi mukaan olkkariin ja pääsin makuuhuoneeseen ja pelaan sinne vaan. Oot päässyt kokeilemaan. Oi, oi, oi. Hieno. En tiedä muuta. Tarkista. Oi jumalaa! Niin, että tästä löytyy muutama challenge. Oot. Aha. Mm.
Oho. Mitäs vaikea tää on? Hyi helvetti! Jaa, taas on liian. Okei, no näin on hankali. Oi vitsi. Sihdelle. Mene! Osu! Osu! Ui! Yes! Hyvä. No en miä mikään master. Hyvällä tuurilla. Seila. Niin. Titanicille vaan kävi huono tuuri. Ato, kiva toi Jeno Jussi tuolla, näettekö? Mikäs toi kartta? Aha. Hyvä toi piirros on tossa. Symppiksen on eläimet ja pomppupiirrokset. On kyllä. Kivoja yksityiskohtia. Try again.
Tää on paha. No. Oho. Menekö? No, come on. Mites tuo muuta? Tosi pieni sitä kenttä. Kyllä savutti siellä, mutta ei riittänyt. Ei välttä. Mitä mä sanon? Ei hitto, ei riittää. Hyvä, kun sä olet veilas. Ei veilas. Äläpäs hättäile. Ei mene. Voi harmi. Tää on muuten paha. Ai se meni niinku tänne ruudun ulkopuolelle, niin se pamahti. Nyt älä feilaa. No. Tuo on mahtava tuo hiljaisuus ja tuijutus tuossa lopussa, jos ei mene läpi. Ne ei siellä samalla ne ilme kuin minulla. Ei se ole kuin vaan oikea järjestys. Nää se on. Pitää vaan löytää se. Kyllä semmos vaikuttaa, että missä kohdilla se... missä kohdilla sä ton kivien tipuutat. Taas mä sanon sen, nyt se fails. Ja no ei sitten. Ei väkis. Jaa.
nyt se vers. Tästähän tulee kohta joku meemu. Nyt se vers. Hyvin suunniteltu. Kyllä kato, mä tiedän nää hommat. Musta se ei mitään haetta, kun tosta menee tonne ohit. Tuli veleho. Niin se vetää semmosia taikaspellejä. Tuli maakin. Aika paha. Kato, tuo oli ihan suunnitelma mieltä. Temee 576. Kiitoksia Vollomista. Welcome. Se on hankala juttu. Reppu. Nyt menee nyt. Oi. Hyvä. Ei saanut ihan hetsokki. Geriks menemään pois. Mikäs tää on? Ait statistiikka. Joo, se on sama kuin tuo minun Sauron. Mikä on secret word? Ei hitto, nyt se peilas. Taas me sanas. Hei, mutta tää voi feilata vielä. Kato nyt. Tää voi feilata nimittäin. Noni, siinä näet. Miten mä tein sen aiemmin? Oli tosta. Eikä ole. Ei. Ei.
Onko se tuo yli? Ei siinä. No, ylös. Ei riitä. Ylös. Ei myös. Ei. Tuokin pitää ajoittaa aika hyvin. Kieri. Ei vi. Mars. Niipä. Aina jää yksi. Joores, kyllä tää tästä. Vähitellen. Vielä naamaa. Good. Nyt ei ole hyvä. Idea. Aha.
Tänne päästiin. Nuohan oli jotain hiekkablokkeja. Noin. Joo. No ei noin. Sitä hutii. Siitä meni hutii. Ei helvetti. Melkein osuta. Ja naama. Eli melkein tuli headshotti, mutta se on taas melkein. Ei, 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 väärä suunta. Välillä tuo musa on kovalla. Ei mitään piksku, kiva kun kerkisit tulemaan moikkaamaan ja ei kun vaan, kaunita minä sinullekin. Tsemppaan tältä henkisesti. Oi oi, sitä mä tarviinkin. Henkistä tukea. Ei nyt me. Joo. Fail. Mutta no niin, tuo on hyvä. Tuo mä halusinkin tehdä. Mutta noin ja noin. On. No. Superior. Rior. Kivet naamalle. Ei. Kivet. No tuo pistää kivet naamalle. Tää vaikuttaa helpolta. No sitä se ei taja olla. Yeah.
Ei. Tuohon perkele. Ei. Yksi jäi. Ei siis minun tatti. Ei puhunut omasta tatista. Mä oon tää pelinä. Tästä on ohjelma. Tatti on epäkunnossa. Ristiohan on paremmin. Ei kun tässä DualShock 4 on semmonen juttu, että kun tää oikee tatti on, tää elää omaa elämää. Ja siinä jos me pelaa jotain FPS, niin se kamera liikkuu itestä. Mä ottais sille, mä oon sille tehdä yhtään mitään. Rikki. Tää ostaa uusi ohi. Sitten pitäis ostaa joku varaosa. Jaha. Jup. Mm.
Noin. Retkut. Uusi alue. Uudet kujet. Joo, eikö siinä ollut Oddballia? Mikäs täällä on? Sauri voi löytyä musiikki. About. Joo. Eikä siinä. Jatkellaan tuota Oddballia. Ihan hauska peli, ihan hauska. Pitää jatkella. Tästä itsekin pikkuhiljaa makoilemaan. Jonkunkaan vois katsoa tuota Battlestar Galacticaa jonkun aikaa. Ja vois yrittää mennä maaten. Hostia laittais. Joo, hei. Hyviä öitä kaikille ja sieltä tuli yksi Vollovi. Kiitoksia siitä ja kiva kun kävitte moikkaamassa. Pyritään tossa jatkella huomenna, jos ei tuu mitään esteitä vastaan. En ainakaan usko, että tulee, mutta ei sitä tii. Jes, hyvät öt ja se on. Moi moi.